Sunnuntaita vaan kaikille! Se oli sunnuntai jo. Kohta viikko lusittu. YouTube-panneja on kohta viikko lusittu. Laslo sai jo viikon riimaus ja ei pysty laittamaan mitään videokaan kanavalle nyt, kun on viikon panni. Pitäisi huomenna loppua, eli maanantaina. Maanantaina pitäisi pannit loppua. Ihan naurettavaa. En tiedä, mistä ne on kaivannut jonkun ihan alkuaikoja, jonkun 5 vuotta vanha video, missä olin mökillä talvella ja hyppäsin siellä. Tää menin, kaveri ilmeisesti kuvas, niin sellainen minuutin pätkä jotain. Niin kävelin. Siinä nyt oli alaston vartalo, kävelin lumihankeen, hyppäsin sinne mahalleen, tulin pois. Ei siinä videolla edes paljon piliä näy, kun se on niin pieni. Mut kyllä toi on ihan naurettava antaa tollasesta nyt jotain varoituksia ja panneja sitten. 5 vuotta vanhaa, mistähän on sen kaivannut edes? Olis antanut jo silloin hyvissä ajoin, mutta silloin oli vissiin vähän eri. Ei ollut niin tarkkaa toi YouTuben kontrolli. Tämä on toinen aika naurettavaa kumminkin. Tollaset pikku huumorivideosta niin tulee paljon. Mutta näillä mennään. Nyt tuli haettua vähän taas kaupasta. Kävin hakemassa Klarnalla lääkkeitä. Kävin hakemassa joo, Klarnalla piti hakea yksi lääke, kun ei. Nyt viittin maksaa, kun ei täällä ole kiire. Hain tommosta kutinaan, jos auttais. Sitten nääkin ollut taas nää verenohennuslääkkeet loppu, niin nyt niitä taas on. Joo, ja sitten piti vähän ottaa maitoa lisää ja rasvaa on loppu ja sitten tommosta halpaa varrasleipää. Mut joo, ei tässä kummempaa. Tää video tulee varmaan huomenna sitten linjoille, eli maanantaina, jos nyt YouTube ne pannit poistaa. Automaattista ne sieltä varmaan poistuu. Mutta hyvää alkavaa viikkoa ja myöhäistä sunnuntaita kaikille. Uusennätys, jipii, jipii, uusennätys. Uusennätys, jipii!